Terve vaan taas kaikille, täällä on taas kerran Miko ja nyt sitten pelataan sellaista peliä kuin... Terve ja Terve vaan! Täällä on Ehpilius. Joo. Tuntuuks susta vähän, että tuo... Tuntuu Kun poverilta. mä äsken kuoltiin tossa, niin... Mä pistin niitä start over. Niin? Niin. Niin eiks se vähän niinku... Nyt vituttaa! Nyt pistä ne sinne samaan kohtaan. No en vitussa pistä mitään vittuja vittuuni. Nyt ota siinä. No en vitussa. Nyt varo sitä. No enkä varo. Mä teen kaiken toisinpäin kuin mitä sinä haluat. Varo? En. Tulehdus. You get it? You get the joke? The joke is very funny! No voi vittu, täällä on täytettä. En voi pistää sitä kypäräks. Enpä ennen muuten sanonut tuota lausetta. Elämässäs. Niin. No kyllä oot. Sanoit Ei sen vittu, eilen, täällä on sanoit sen eilen koulussa. Aha! Aha! Mitä tuolla on kaikki? Kaikki. Paras ampuu jotain. Oho! Oikeesti! Noni. Musta tuntuu, että joo. Maailman pro. Et muista. Mä muuten pääsen tänne. Mut mä olisin kyllä ehkä... Hyvää työtä. Varo! Varo auto! Varo vaaraa. Nakkeja! Pilotulituksia! James Bond! Mene! Naisia! Oho! Joo. No niin, nyt mä kokeilen tätä kenttää. Jos mä pääsen läpi, niin mä annan 5 € hyvän tekeväisyyteen. Oho. Mä annoin kerran muuten punaiselle ristille 20. Yksi kesä. Miksi? Mä pistin 20 setelin sinne, mä olin vaan silleen niin massisesti, mä olin silleen, joo mä annan teille 20. Sitten se alkoi mua vituttamaan melkein heti. Ja sit mä yritin ottaa sen pois, mutta en saanut. Se on ollut aika hyvä mieli. No niin. No niin, mä antaa hyvää tekeväisyyteen 2. Joo. Tuossa oli siis äsken Eetu pelaamassa. Nyt mä taas pelaan. Meillä on 90 elämää, me ollaan tyyli kulutettu kaikki täällä. Se on sit 20 € rikkaampi, jos sä et ois pistänyt sitä sinne. Mutta tiedätkö, että nyt mongolien lapset sais puhuria? Tiedätkö, sitä mongolialainen lapsi? Mä ehkä selitän. Selitä mongolialaisen. Lasanne. Laasanen! Jarno! Mulle! That AS. Mitä vittu? Kai se on sitten pakko vaan start over, niin. Mä olin sanomassa, että se lippis on hieno. Joo. Booty on lippis. Niin. Mä kävin Englannissa viime kuukautena, niin mä sanoin kaikille, että nice booty, kun niillä oli semmonen käppi. Ja sit kaikki kahti mua vähän ouvosti. Ja sit yksi sanoi, että mä oon gay. Mä luulin, että gay tarkoittaa niinku hyvää päivää, niin mä olin silleen... Mä sanoin smell fuck, koska mä luulin... Joo. Ei. Mä luulin, että se smell fuck tarkoittaa, että kiitos samoin. Smell fuck. Mä tiedän. Tää on kyllä pitkään kärvennyt noin pahasti. Oi vittu. Mä kuolen. Keuhkoihin sattuu. Mä sanon englannissa jollakin smell fuck. Vielä kun meillä olisi tosta puhetta tyyli viikko sitten. Sille miten idioottimasta tuo on. Niin. Mun kädet hikoaa pahemman Mun kerran. silmät hikoaa. Munkki, koska itkettää. Munkki itkettää.
Se oli pahan makuinen. Joo. Sinne niin. Nyt mä päästän tänne. Paskat! Noniin. Nyt tänne. Mikäs on? Uima. Täyttä paskaa. Täyttä paskaa. No voi paska! Nyt se on siellä taas. No ei kai. Amppurullaa! Et ois mennyt sinne. Et jos mä menen tänne nyt takas. Mene vittuun. Pai! Smell fuck! Mitä oikeesti? Vittu. Humppa! Nakkeja! Humppa nakkeja! Siitä näin ja tolleen. Onko sepä respawnaa sinne vielä täydellä elämällä? Eipä respawnaakaan. Eikö niin siis tuo Bowseri. Bowseri. Imppaa liimaa. En mä tiedä. Mä oon pro. Ima pro. Appi. Kukkoja. Mä sanon ton joka videossa. Hanna Ryynänen on joku opettaja jossakin. No niin, nyt kaikki tietää missä mä asutaan. Paskat! Noniin. Mistä ne tietäis sitten? Hanna Ryynänen. Kyllä siinä nyt just googlettaa sen nimeä ja sit se on silleen Helsingin oppilaitos. Mä asuttaa Helsingissä siis kyllä. Tosi lähellä Helsinkiä. Nammi! Sakkarin villapaitapeli. Lukeeko siinä sitten, että se asuu Jyväskylässä? Joo. Siis Kuhmossa. joo. Hauska fakta. Emme ole sanoneet asuinpaikkaamme nimeä kertaakaan. Oikeesti! Siis ihan oikeesti. Mä asutan Marsissa. Miksi tää on näin vaikea kenttä? Mä asutan sellaisella planeetalla, kun haista fuck. Joo. Sinne fuck. Nyt niitä on 3 haamuja. No niin on, koska vitun legit. Jalkase. Nakkeja! Ja sen kioski. Mä kommentoin. Siis nakkeja. Siis nakilla ei voi olla kioskia, Miko. Haista. mä en sano haista paska, vaan mä sanon haista. Entäs jos... Ka. Siis jos nakki haluu kioskin pitää, koska jos joku on tehnyt sille oman tahon, Niin. niin se pitää pistää hattu. Ja sitten sinne kioskiin. Sitten on nakilla voi olla kioski. Niin. Mutta se saattaa olla aika vaikeeta niinkun puristella niitä asiakkaita. Joo. Miksi näkeen pitää pistää hattu? No kun sit se näyttää ihmisellä. No niin, kato nyt. Nyt se näkyy mun hieno viesti. Nyt kaikki on silleen, haista kakki! Nyt sitä tulee internet, joo. Kaikki yhtäkkiä. Sulla seuraava Hokkeesta. world name. Joo. World biggest name. Yes. Indeed. Yes. Jäppä se. Muistelin vielä sitä smell fuckia ja sitten tuli tommonen pieni nauru. Ei. Tee niinku mä katon vaan sitä. Nanna! Ryynänen! On hyvä mieli. No on ihan Mä annan sulle neuvoja, nyt sä kuolet. nakkeja. Kioskissa! Niin miksi mä en Jos nakki haluu kioskin, se pitää pistää hattu? aina kun sä sanot nakkikioskin, niin Nakkikioskin. selittää nakkien planeetasta dokumenttia. Nakkien planeetta on semmonen, että se planeetta on semmonen epämuodostunut semmonen makkara, Joo. Epämuodostunut makkara. mikä siellä on siellä on mahalihaa. Tiedätkö, kyllä epämuodostunut makkara? Ei. Vaan Ei. Siellä on naudan mahaa. Tiedätkö, kella on epämuodostunut Koiran makkara? reisiä. Ei oikeesti, ei se ole koiran reisiä, vaan siellä on pupun Koiran- silmiä. Grasy. Niinku Ja- reisi. Ja, Niinku, you know. ja se on semmonen puikula. Puikula uunimaukas. Joo. Joo. Maukas puikula uuni. On nyt poissa. Vähän oli lähellä. No voi vitun paska! Mene sinne niin! Sinne niin! Sä et pärjää sille bossille. Ja fucking! Joo. Sä saat sieltä jutun. No I won't skip this. Skip this. Hanni!
paikalla. Sä pystyt siihen. Älä menetä. Mitä sä just sanoit mun äitistä? Että älä menetä sun äitiäs. Mä haluan menettää mun äiti. No en oikeesti luulit jo. Sillä äsken tolla bosserilla näkyy sen. Them boobs. Joo. Haluatko koittaa vaikka vaihteeksi? Noniin. Ihan sä voit koittaa vaikka vaihteeksi. Voit vaikka Haluatko taistella? Sitten mä soitan kitaraa täällä taustalla. Noniin. Introducing Missi. Mitä? Okei. Mä oon yrittänyt olla sulle vaan ystävällinen. Haista kuule vittu! Haista kuule vittu! Sä kuolet! Sä kuolet! Sun pitää vapauttaa sisäinen Mario Jumala. Oli kyllä aika lähellä. Sun pitää vapauttaa sisäinen Mario Jumala. Oli äsken aika lähellä. Sun pitää vapauttaa paska... Oli aika lähellä äsken. Oravan pyörä! Mitä vittua? Mitä sä teit? Mä en pan... Eip moiksasa! Ehkä paras nimi ikinä. Aijaa! Aijaa! Aika paljon tulta. Mut me nyt sitten skipattiin. Me tehdään näillä ihan vitusti asioita. Näin. No niin, nyt meillä on taas 1 000 000 elämää ja kaikki on hyvin. Noi oikeesti. Yes. Ei oikeesti. Hannikainen. Mikä on Hannikainen? Sun isästä niin... Okei. Aika pro. Sä voit rikkoa sen. Niin mä voin. Ihan vaan niinku hyvä. Entäs nyt? Ajaa! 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 Oh! Oh! Tuossa se on... Mä oon aika Se pro. olisi saa World Recordia tolleen. Mä oon aika pro. Katsotaan, mä bettaan, että sä saat World Recordin. Mä oon aika pro. Mä oon aika pro. Tai et sä kyllä ehkä saanutkaan. Miksi muuten mun vuoro? Eikö niinku joo, niinku sähän vedit sen läpi. Se olisi saanut kyllä se World Recordin. 10 sekuntia vähemmän kuin olisin perisellyt siellä. Jos en olisi ottanut niitä sieniä, niin olisin jo saanut world recordin. Niin. Nyt sun vuoro. Oi! Se on sun vuoro. Tiedätkö, että... Nyt sä vaan juokset sitä yli. What you doing? What the fuck you doing? Joo. What the fuck you doing, bitch? Onni. Nyt vaan juokset sitä En! yli. Näin nikkäästi, poikani. Voi paska, sä oot paska! Joo. Mä joon vettä. DS. What about? No. Ping pong, ping pong, pong, ping pong, pong. Dead. Jollakin tuli viesti. We do this! Yes! Helvet! Ei tuo siis tällä hetkellä ohjaksissa. En oo. Jos ihmettelette kuinka tämä paskapelaaja on. Sä pystyit siihen! Tästä ei. Oho. Kaikki kuoli. Noniin. Mistä sä oot saanut jo 3? Okei. Sä oot saanut jossakin 3 lisäriä. Käy! Tuostahan sä oot ne saanutkin. Sinne! Ai, tämä sattuu survaan. Entä siis jos... Mua sattuu survaan. Okei. Kyllä sä pystyt nyt siihen. Sut on kasvatettu tähän. Tämä episodi on nyt 15 minuuttia pitkä. Seuraavalla kerralla peli juluissa.